Silja Eskelinen, 6-5, Sanni Nieminen, 8-4, Jaana Lirkki, 9-9, Elisa Alanko, 12-12, Mia Karjalainen, 13-13, Laura Mertsalmi, 14-14, Kristiina Kauppila, 18-18, Elina Kujala, 19-19, Karoliina Kujala, 20-20, Anne Suomalainen, 21-21, Nina Rantala, 22, 22, Ella Alanko, 25, 25, Alisa Pöllänen, 26, 26, team captain, joukkueen kapteeni, Tiia Ukkonen, 27, 27, Laura Hietamäki, 28, 28, Veera Kauppi, 30, 30, Laura Loisa, 88, Myy Jippilä, 84, 84, Jonna Mäkelä, 90, 90, Marianne Hannonen, Team Officials, Marko Paju, Timo Suonpää, Marko Suhtimo, Mika Laakkonen, Kuija Levälampi. Sweden line up today, Ruotsi seuraavassa kokoonpanossa tänään. Numero 1, number 1, Sara Hjurting, 3-3, Lee Lundström, 4-4, Therese Carlson, 5-5, Anna Wieg, 6-6, Sanna Scheer, 7-7, team captain, joukkueen kapteeni Josefina Eiremu, 10-10, Cornelia Fjellstedt, 11-11, Louis Wikström, 14-14, Mua Chöp, 17-17 Anna Jakobson, 20-20 Sara Helin, 22-22 Amanda Larsson, 23-23 Iisa Ryhjel, 25-25 Sofi Andersson, 26-26 Emily Wibruun, 32-32 Jennifer Stolhult, 33-33 Amanda Johansson Delgado, 36-36 Emily Frist, 66 Katarina Bjur, ja 79-79 Maalin Andreasson. Team officials Andreas Lundmark, Jenny Hedlund, Åsa Karlsson, Kristin Andrén and Daniel Schön. Ladies and gentlemen, please welcome the teams for the final game, Team Sweden and Team Finland. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa joukkueen Ruotsi ja Suomi. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem. Hyvät naiset ja herrat, pyydän teitä nousemaan kansallislaulujen ajaksi. Ladies and gentlemen, the national anthem of Finland. Thank you.
ladies and gentlemen, the national anthem of Sweden. Ladies and gentlemen, as is customary in all the floorball games played in Tampere, let's give a 1 minute standing ovation for both teams, Team Finland and Team Sweden.
Sweden, hyökkäyksen herrat tamperelaisen salibänditavan mukaan. Noustaan ylös ja annetaan ensimmäisen peliminuutin kestävät aplodit molemmille finaalijoukkueille, Suomelle ja Ruotsille. Thank you, kiitos. Saa jatkaa. Thank you.
Sweden first goal, scored by number 20, Sara Heli. No assists, time of goal, 6 minutes and 4 seconds. Ajas 6.04, Ruotsi 1.0 johtoon, maalintekijä 20, Sara Heli, ei syöttäjä. Eero Saarinen, ota yhteys järjestyksen valvojien toimistoon, joka sijaitsee AC sisääntulon vieressä. Eero Saarinen, ota yhteys järjestyksen valvojien toimistoon, joka sijaitsee AC sisääntulon vieressä.
seconds.
Thank you.
We want to remind you can read the official tournament magazine on your mobile device by using the free SWE World of Magazines application. You will find the magazine by searching the keyword WFC 2015. You can use the free Wi-Fi code Floorball open to download the app from your device's application store. Haluamme muistuttaa, että voitte lukea kisojen virallista turnauslehteä älylaitteellanne käyttämällä ilmaista SWE World of Magazines mobiilisovellusta. Sovelluksen voitte ladata ilmaiseksi laitteen sovelluskaupasta. Lehden löydätte sovelluksesta hakusanalla WFC 2015. Hakametsässä käytössänne on ilmainen langaton internetyhteys nimellä Floorball Open. Pelaaja haastattelussa Suomen toisen maalin tehnyt Silja Eskelinen. Silja, upea erä Suomelta 2-1 johtoasemassa toppiin. Minkälainen fiilis jäi tuosta joukkueen suorituksesta? No, alkuun ehkä vielä vähän jännitti, mutta kyllä se siitä sitten lähti, kun saatiin hyviä suorituksia. Ei muuta kuin loistava fiilis on. Niin, täällä on mökki täynnä Hakametsässä ja tunnelma aika lailla katossa. Minkälaisia terveisiä lähetät tänne katsomaan? No, äitille ja perheelle terveisiä tietenkin. Ja ei muuta ääntä vaan kaikille. Toivottavasti se kuudes pelaaja autatte meitä ihan hirveästi. Kiitos sinä, Pentti. Kiitos paljon. Silja Eskelinen, scorer of the Finnish second goal. Said the team was a little bit nervous in the first part, but then
after a couple of minutes, they relax and got the game going. And of course, it's a fantastic feeling playing in front of this crowd today. Yritys voi avulla poliisi saada meille
pystytään tekemään sitä mahdollisimman hyvällä laadulla ja täysin suomalaisin voimin. Kilpailu on näitä isoja kansainvälisiä yhtiöitä vastaan. Kansainvälistä kilpailua sielläkin. Mitä Suomen maajoukkueen konsernin merkitsee teille? Tosi tärkeää, että Suomen maajoukkueessa mukana. Ensimmäinen maajoukkueyhteistyö, missä Finland on lähdetty. Tätä ennen on tehty paljon jääkiekonsalipäivien pajien kanssa Suomessa. Tätä kautta vähän niin lähdetään taistelemaan niin kuin näistä maailmasta uusista myöskin. Niin mitä yritysmaailmassa voi oppia kattamalla joukkueurheilua niin kuin salilämpöön? No, kyllä meillä se tärkein yrityksenkin on, että se yhteisenkin tiivinen, niin sillä me pärjätään. Että meillä on kuitenkin isoja yhtiötä vastassa ja vastakkaista tai joudutaan tekemään sitä kuitenkin suhteessa pienillä resursseilla ja näin poispäin. Niin se on niin kuin, että kaikki palkka yhteen niille, että tämä joukkueen tilannistamisen on se tärkein asia. Näin siis Janno Lannan ja hoitusjohtajan Jesen Solli, joka kuri niin isoja aloitusjohtajia siis yhteisöjen sopimuksen Suomen maajoukkojen kanssa. Nyt kohta päästään katsomaan toisella ja valtaisuusjohtajan. Mitä luulet, että tässä pelissä käy? Kyllä me voidaan tämä homma kohti. Me vaikutetaan 4-3 ja että mennään rankoille, että saadaan tämä homma pitkä ilta ja jäljittää, mutta sitten juhlitaan. A mitä yleisö on mieltä tästä? Mitä tunnette? Kuka voittaa? Soon it's time for the second period in this exciting final. Oh, I can't wait for it short. So such a good atmosphere here, let's keep it that way. Thank you, audience, for all the great noise. Keep on doing the good work. Koski kiinni. No se on ikinä tässä keskustassa, että se oli ihan hyvä. Hyvä jätä teidän palveluja, ystäväni. Koski kiinni, tuttu tamperelainen. Tässä mainossa on Suomen salivälimaajoukkueesta moikka. Kussakin ei pitää teille, tää on siisti paikka. We'll be right back.
36 ja meni 34 torjuntaa. Goalkeeper saves in first period. Finland 84, Johanna Mäkelä 8 saves. Sweden 36 ja meni 34 saves.
Sweden's second goal, scored by number 7, Josefina Eirebu. Assisted by number 11, Louise Wikström. Time of goal, 22 minutes and 34 seconds. Ajas 22.34, Ruotsi tasoittaa 2-2. Maalintekijä on 7, Josefina Eirebu. Ja syöttäjä 11, Louise Wikström.
guns. Yeah.
and third goal scored by number 26, Emily Vibroon. No assists. Time of goal 33 minutes and 48 seconds. Ajassa 33.48, Ruotsi tasoittaa 3-3. Maalintekijä 26, Emily Vibroon, ei syöttäjä. Sweden 4 goals, scored by number 22, Amanda Larsson. Assisted by number 4, Therese Karlsson. Time of goal, 35 minutes. Ajassa 35.00, Ruotsi 4-3 johtoon. Maalintekijä 22, Amanda Larsson. Syöttäjä 4, Therese Karlsson. Thank you.
Starting last minute of second period, toisena viimeinen peliminuutti. Horns after second period, Sweden 4, Finland 3, intermission is 15 minutes. Toiselle erätauolle tilanteesta Ruotsi 4, Suomi 3, erätauon pituus on 15 minuuttia. You can buy the official tournament merchandise from the Sunser store at the hallway B. Virallisen kisatuotteita voit ostaa Sunserin myyntipisteessä hallin B. Käytävältä tervetuloa fanituoteostoksille. Follow the results and predict the scores with IFF mobile app. You can download the app for free from your mobile devices application store. Suuremme isojen tuloksia ja ennusta tulevia käyttämällä IFF-mobiilisovellusta. Voit ladata sovelluksen ilmaiseksi laitteesi sovelluskaupasta.
Koski kiinni. No se on ainakin tässä keskustassa, että se oli ihan hyvä. Hyvä ja nopea palvelu, ystävällinen. Koski kiinikka. Tuttu tamperelainen. Tässä on Mannisala Suomen salipelimajoukkoista. Moikka. Tuu säkin Erkillä leirille. Tää on siisti paikka. Naisten salibändi maailmanmestaruuskisat on ekokompassikandidaattitapahtuma. Tämä tarkoittaa, että kiinnitämme erityishuomiota ekologisuuteen. Käytävillä ekooppaat auttavat sinua roskien lajittelussa ja ostamalla virallisen kisamukin fanikaupasta saat täyttää sen 5% alennuksella hallin ravintoloissa. During the intermission, a couple of words with the Secretary General of the International Floorball Federation, Mr. John Liljelund, haastattelussa kansainvälisen salibandyliiton pääsihteeri John Liljelund. John, with two periods into this final game of this tournament, we have a full house, fantastic atmosphere. What kind of tournament do you think this has been? Minkälainen turnaus tämä on mielestäsi ollut? Well, the tournament is like the final looks like. It's tight, it's interesting. There's a lot of situations, changing situations from time to time. A lot of audience, and I really, really like the 1 minute of standing ovations. So thank you to the audience. Yleisölle iso kiitos. Yleisö tekee tapahtuman. Loistava fiilis, loistava tilanne. Minuutin seisovat aplodit joukkueelle ensimmäisessä erässä, ensimmäisessä minuutissa aivan loistava. What do you think will be remembered from this tournament? Of course, we don't know the final score of this game yet. Mitä uskot, että tästä turnauksesta tullaan muistamaan? Well, of course, one thing which will be remembered is the new spectator record. We don't know the number yet, but I would believe it starts with 6. And of course, then the way, probably unfortunate for the Czech, but we will remember from this tournament is the drama from yesterday. Eli tästä turnauksesta varmaan muistuu mieleen se, että tässä pelissä on tehty naisdiamanttisen ottelu ja yleisöennätys. Numero varmaan alkaa 6:lla, tarkkaa lukua ei tiedetä vielä. Ja toinen on tietenkin sitten Tsekkien kannalta ikävä draama eilen. Eli 27 sekuntia loppuun, tasoittaa se sitten 3 sekuntia loppuun ja tappuu. How do you think the organizers have handled their task in this tournament? Kuinka mielestä se järjestäjät ovat tässä turnauksessa onnistuneet? If you think about the fact that this is always a developing process, a few studies, some small things where have to be amended, but from then the tournament has run well, and as you can see now, it's a full performance flawless. Eli alussa on aina pieniä ongelmia, joita pitää järjestää hoitaa, mutta siitä eteenpäin turnaus on toivonut todella hyvä. The ladies floorball tournaments also already have quite a long tradition. We've come a long way from the first tournament. What are the things you think have changed? Because I know you've been on your position with floorball as very long. Mitkä asiat ovat mielestäsi muuttuneet naisten salibandilla ja MM-kisoilla on jo suhteellisen pitkä historia? Well, if you compare with the first global championships played in Holland in 1997, where I happened to be a coach, almost everything has changed. Eli jos verrataan siihen, että 97 palattiin Ahvenanmaalla ensimmäisen naisten MM-kisot, käytännössä kaikki on muuttunut. Urheilullisuus, yleisö, median mielenkiinto. Täältä kisoista lähtee TV-lähetys 11 maahan. Yli 24 televisiosuhteja. Kaikki on muuttunut. Also, I think from the sporting side, there's a lot more tighter games this year than maybe in the games past. How do you think the sporting side has developed? Miten mielestä sitä urheilullinen puoli
omasta mielestäni tässä turnauksessa ollaan nähty, niin kuin esimerkiksi eilen Suomen ja Tsekin välisessä välierässä, entistäkin enemmän tasaisempia pelejä kuin aikaisemmin. That's one of the things we're trying to work quite a lot with inside the International Federation is to close the gap between the leading countries and the follow-ups. And Slovakia and Germany have shown excellent performance. Eli käytännössä yksi tärkeitä asioista on saavuttaa parempi tasapaino ulkomaiden ja seuraavien maiden välissä. Ja siinä osittain näissä kulmassa on samanlainen. I'm not sure what you can answer from your position to my last question, but two periods played on the final game. Your bet on the final score. Miten arvelet, että finaali päättyy? Mä en ole ihan varma, mitä se voittaa, jos olisi taas vastaan. Käsi vastata tähän kysymykseen. Well, this is easy. I will have one answer in English and one answer in Finnish. So, in the English answer is, of course, the fact that we are talking about the empty net effect. So, it will be a very tight game till the end. The next goal will be quite important. Eli suomeksi päivä on vastaan, että kun englanniksi mietitään, niin se, että tämä niin sanottu tyhjä maali-efekti, ja toivotaan tietenkin epä, että se pallo pyörähtää siihen maaliin, jossa on semmoinen valkoisempi maalivahti tällä kertaa. Thank you, John, and let's hope for an exciting third period. Thank you very much. Cheers. Nyt veikkauskortilla leffaan tiistaisin 2-1 hinnalla. Etu on voimassa 11 syksyn kotimaisessa uutuuselokuvassa. Etuja ja elämyksiä aina ensimmäisenä. Veikkaus, iloa elämää. Eräänä päivänä suuren metsän värjänäisten pohjalla juoksi pieni tyttö. Hän juoksi ja juoksi, kerran kaikki ystävänsä mukana. Vihdoin se päivä alkoi. Tyttö valmistautui lähtöön kohti kauan odotettua suurta seikkailua. Tila mielikuvitukselle. Volkswagen Caddy.
number on the ring. Pahoittelemme, hetken kestää, kenttää kunnostetaan. Attendance today 6,517, so it's all-time record in Women's Floorball World Championship Games. Yleisömäärä tänään komeat 6,517, kaikkien aikojen naisten salibandykisojen, MM-kisojen ennätys.
Power break, 30 seconds. Aaltoliikkeelle sieltä B-katsomosta! Aaltoliikkeelle suomalaiset!
replay number 20, Sara Helin, 2 minutes penalty for dangerous play. Time of penalty 54 minutes and 3 seconds. Ajassa 54.03, Ruotsi 20, Sara Helin 2 minuuttia, syyn vaarallinen peli. Finland 2 minutes penalty, too many players in the ring. Time of penalty 55 minutes and 1 second. The penalty is served by Finland number 25, Alisa Pöllänen. Ajassa 55.01, Suomi 2 minuutin joukkueen rangaistus. Liian monta pelaajaa kentällä. Rangaistuksen kärsii numero 25, Alisa Pöllänen. Sweden is playing at full strength, Ruotsi täysilukuinen. Both teams are playing at full strength. Joukkueet täysilukuiset. Thank you.
Finland, Suomen aika lisäajassa 58.37 tai 58 minutes 37 seconds. Starting last minute of third period, kolmannen viimeinen peliminuutti. After three periods, the game is Sweden 4, Finland 4, and this game will go to a maximum of 10 minutes overtime. Break before the overtime is 2 minutes. Kolmannen erän jälkeen tilanne on Ruotsi 4, Suomi 4, ja tämä ottelu menee jatkoajalle. Jatkoajan pituus 10 minuuttia maalissa poikkisysteemillä ennen jatkoaikaa 2 minuutin tauko. Goalkeeper saves in third period, Finland 84, Jonna Mäkelä 3 saves, Sweden 36, Emeli Friis 2 saves, maalivahtien torjunnat kolmannessa erässä, Ruotsi 36, Emeli Friis
2.84, Jonna Mäkelä, Suomi 3. Thank you.
after the overtime, the score is still Sweden 4, Finland 4, and this game will be decided on penalties. Both teams will name 5 penalty shooters. Jatkoajan jälkeen tilanne on edelleen Ruotsi 4, Suomi 4. Voittaja selvitetään rangaistuslaukauskilpailussa, johon kummatkin joukkueet nimeävät 5 laukojaa. Finland starts the penalty shot competition. Finland's first penalty shot will be taken by number 22, Ella Alanko. Suomen ensimmäinen laukaus 22, Ella Alanko.
No goal, ei maalia. Sweden's first penalty shot will be taken by number 4, Therese Karlsson. Ruotsin ensimmäinen laukaa 4, Therese Karlsson. No goal, ei maalia. Sweden's third penalty shot will be taken by number 3, Lin Lundström. Ruotsin kolmas ampuja on 3, Lin Lundström.
Sweden first goal, scored by number 33, Amanda Johansson Delgado. Ruotsina soittaa yhteen yhteen, maalintekijänä 33, Amanda Johansson Delgado. After four rounds, score is Finland 1, Sweden 1. Nelikierrosaikatilanne 1-1, Finland's fifth penalty shot will be taken by number 21, Nina Rantala. Competition with one pair each time. Rankkarissa jatkuu yksi pari kerrallaan. Viime kierroksen jälkeen tilanne tasan 2-2.
It is time to award the best players of this game, and the prizes are presented by Arja Kilpeläinen, a member of the local organizing committee. Palkitaan tämän ottelun parhaat pelaajat, ja palkinnot jakaa Arja Kilpeläinen, kisojen järjestelytoimikunnan jäsen. Best player, Team Finland. Suomen joukkueen paras pelaaja. Numero 84, 84, Jonna Mäkelä. Best player, Team Sweden. Ruotsin joukkueen paras pelaaja, number 26, 26, Emelin Wibroon. The referees in the final game were Martin Petrik and Thomas Podlesi from Czech Republic. Finaalin erotuomareina toimivat Martin Petrik ja Thomas Podlesi Tšekistä. The media has selected the tournament's All-Stars team. Media valinnut turnauksen tähdistä kentällisen. The All-Stars will be presented by Mr. Martin Lavere, the president of the International Floorball Federation jury, and Mrs. Janet Gord, the secretary general of the local organizing committee. All-Stars kentällisen palkinnot jakavat kansainvälisen salibändiliiton juryn puheenjohtaja Martin Lavere sekä järjestelykomitean pääsihteeri Janet Gord. All-star goalkeeper, All-star maalivahti Jonna Mäkelä, Suomi, Finland! First All-star defender, ensimmäinen All-star puolustaja, Myy Kippilä, Suomi, Finland! Second All-Stars defender, toinen All-Stars puolustaja, Sanna Scher, Sweden, Ruotsi. First All-Stars forward, ensimmäinen All-Stars hyökkääjä, Alisa Pöllänen, Finland, Suomi. Second All-Stars forward, toinen All-Stars hyökkääjä, Anna Viik, Sweden, Ruotsi. Corin Ryttimann, Switzerland, Sveitsi.
Council of Members from the International Floorball Federation, local organizing committee, and the accredited media has chosen the most valuable player of this tournament. Kansainvälisen salibandyliiton paikallisen kisajärjestäjän ja akkreditoidun median edustajat ovat valinneet turnauksen arvokkaimman pelaajan. The assist golden shoe of the most valuable player will be presented by Mr. John Lindelund, the Secretary General of the International Floorball Federation. Turnauksen arvokkaimman pelaajan asiksin kultaisen kengen jakaa kansainvälisen salibandyliiton pääsihteeri John Lindelund, the most valuable player of the Women's World Championship 2015. Turnauksen arvokkain pelaaja Anna Wiik, Sweden, Ruotsi. National Floorball Federation and Ms. Tuulikki Kangasluoma, the President of the Local Organizing Committee. Hopeamitalit jakavat kansainvälisen salibandyliiton varapuheenjohtaja Philip Schumann ja järjestelytoimikunnan puheenjohtaja Tuulikki Kangasluoma. Second place and the silver medals go to Finland, toinen sija, ja hopeamitalit tässä turnauksessa Suomi! Ja Suomen pelaajat Silja Eskelinen, Sanni Nielinen, Jaana Lihki, Elisa Alanko, Mia Karjalainen, Laura Mertsalmi, Kristiina Kauppila, Elina Kujala, Karoliina Kujala, Anne Suomalainen, Nina Rantala, Ella Alanko, Alisa Pöllänen, joukkuekapteeni Tiia Ukkonen, Laura Hietamäki, Veera Kauppi, Laura Loisa, Myy Kippilä, Jonna Mäkelä, Marianne Hannonen, valmennusjohto ja huolto Marko Paju, Timo Suompää, Markus Huhtimo, Mika Laakkonen, Tuija Levälampi. The President of the International Floorball Federation and Ismo Haaponiemi, the President of the Finnish Floorball Federation. Kultaismitalit uusille maailmanmestareille jakavat kansainvälisen salibandyliiton puheenjohtaja Thomas Eriksson
sekä Ismo Haapaniemi, Suomen salibändiliiton puheenjohtaja. Ladies and gentlemen, the winner of this tournament and the new world champion, Sweden, Ruotsi! Sweden players, Sara Jurti, Lin Lundström, Therese Carlson, Anna Wiig, Sanna Scher, Josefina Ermu, Cornelia Fjellstedt, Louise Wikström, Mua Chöp, Anna Jakobsson, Sara Helin, Amanda Larsson, Lisa Rytjel, Sophie Andersson, Emily Widroon, Jennifer Stolhult, Amanda Johansson Delgado, Emily Frisk, Katarina Bjur ja Malin Andreasson. Team officials Andreas Lundmark, Jenny Hedlund, Åsa Karlsson, Christine Andrén and Daniel Schör. Thank you.
jobbat hårt för det här och sen står man här med guldmedaljen. Ja, men det känns som att väldigt bra. Vi har ju haft läger och dansat där längre tid och stå här nu med guldmedalj känns så väldigt bra. Vad gör det här laget till världens bästa innebandylag? Ja, vi har både spänt och bredd skulle jag säga. Ja, tack så mycket och grattis! Tack så mycket. Jag tror att Simon Andersson hjälper oss att åka till Finland.